Tervehdys. Sehän näyttää nyt siltä, että jääkiekon SM-finaalien lisäksi myös jääkiekon maailmanmestaruuskisat siirretään pysyvästi Tampereelle. Ja mikä siinä? Kävin itse helatorstaina katsomassa, kun Suomi kaatoi Slovakian. Ja pikkuisen olin tietysti pettynyt siitä, että pääministeri Sanna Marin ei ollut paikalla. Hänellä oli ihan hyvä syy, koska hän oli käymässä Ukrainassa, mutta onneksi mörkö sentään oli kehissä ja kaukalossa. No Marin kävi siis Butsassa ja siitä tulikin mieleen, että mitenkäs muuten mahtavat jaksaa ne poliisit, jotka 2013 panivat Vladimir Putinin sinne poliisin salaiseen epäiltyjen rekisteriin. Ja silloin tuli vähän niin kuin älämölöä ja moitteita, että jokos nämä poliisit on palkittu. Turkki heittelee kapuloita rattaisiin Suomen ja Ruotsin tielle Pohjois-Atlantin puolustusliiton Naton jäseneksi. Ja tässä tietysti voisi vähän tyhmempi kysyä, että mitäs se Pohjois-Atlantin puolustaminen muuten ylipäätään Turkille kuuluu? Eikö sen kannattaisi keskittyä enempi Välimereen tai peräti Mustaan mereen, että kai sielläkin puolustettavaa riittää. Työmarkkinoilta valtakunnan sovittelija vaihtuu. Syynä on se, että ainakin osa palkansaajajärjestöistä on ollut tyytymättömiä nykyiseen valtakunnan sovittelija Vuokko Piekkalaan. Ja vaikka on työnantajien ikään kuin vuoro tässä menossa, niin sieltä on kuiskuteltu, että jos työnantajat vaihtaisivat hevosta, niin palkansaajat saattaisivat olla tälle suosiollisia, eivätkä käytä veto-oikeutta enää näin uudeksi valtakunnan sovittelijaksi. Onkin nousemassa palvelualan työnantajien Anu Sajavaara. Onnea matkaa, nimittäin syksylläkin riittää varmasti soviteltavaa. Vihreiden puoluekokous hylkäsi aloitteen sunnuntailisien poistamisesta. Ja eipä tuolla aloitteella nyt tietysti todellisessa elämässä olisi kovin paljon läpimenon mahdollisuuksia ollutkaan, mutta olihan siinä se hauskuus, että ohi kiitävän pienen hetken ajan vihreät näytti porvaripuolueelta. On se hyvä, että tässä maailmassa on vielä jotain tavallista, joka ei sekoile, ei vaan seikkaa, eikä ole kuullutkaan ankkulista. Ei, kyseessä eivät ole kauppaopiston naiset eikä Kari Peitsamo, vaan tietenkin Paavo Väyrynen, joka on jälleen kerran ilmoittanut asettautuvansa ehdolle eduskuntavaaleissa, tällä kertaa Lapin vaalipiiristä. Ja Väyrynen tietysti valmistelee jo varmaan asettautumista ehdolle myöskin 2024 presidentin vaaleihin, ellei sitten mörkö hoida sitäkin hommaa. No, jos tauteja pantaisiin ikään kuin pahemmuusjärjestykseen niiden nimien perusteella, niin kyllähän se nyt niin on, että apinarokko pesisi kaiken maailman aidsit ja covidsit tuosta vaan. Mutta senkin kanssa pysykää turvassa.